No se on hyvä, mä että... Mä annan semmoisen sen vuohipäänä, en mä tommosena yökkä ton naamain sovissulle. Antakaa se vuohipää takas. Eli tosta pitäisi juosta ja hypätä tonne aidan yli. Mitä? Joo. Tää alkaa tosi hyvin. Juosta. En mä tiennyt, että tässä voi hypätä. Ei voikaan, sä vaan juokset tarpeeksi nopeasti. Okei. Okay. Niin. No siis hetkinen, niin tohon portaikkoon. Joo, ja siitä tos on oikea aida yli. Mulla on sitten pelkkiä fläsyjä, ei oo kaasuja. Jaa. Mulla on 4 kaasua. Vauhdilla siitä vaan. Whee! Niin, siis tonne missä on toi liukuma. Tämmönen työmaa, joo. Jop. No joo on. No, kaikki hyppyä jonne. Ei! Mä en pääse. Onks meillä liian raskas saseista? Sä oot kans aika hitaalla. Tehdäkää vasemmalle, sinne vasempaan reunaan, se on lähempänä. Joo, mä yritän sitä. No. Onko sulla tota sprintti päällä tai? On, mulla on sprintti päällä. Voisko se olla ihan vaan niinku siitä, että niillä ei ole liikaa painoa? Tai ei. Onko se mahdollista? Stay with me. I'm on point. Jaa, ei kyllä. Kokeilepa ihan siitä, jos menet siihen kaiteeseen kiinni ja sit siitä niinku ihan kaidettaan siitä reunasta siitä. Niin. Se ei toimi. Niin päällä. Joo, siitä. Lähellä kaidetta, siinä se pystyy. Piti olla lähempänä se. Few inches later. Katos nyt ensiksi alas ennen kuin astut siitä jyrkänteeltä, että miten se menisi. Niin tässä on nyt se, että sä et halua myöskään hidastaa itseäsi törmäämällä siihen kaiteeseen. Mm. Vai että sä haluat sen minimoida sen. Sitäkin kyllä. Joo, vaihe vauhtia ja sitten vaan niinku... Oi! Piti vauhdilla siitä pääsee. Okei, valmiina. Hyvä. Alright, ryhmittäytykää mun taakse silleen järjestyksessä. Minä, Flippen, sitten Antsu, Timppa ja Raminovits. Joo. Vähän oppi Vandaan tosta. Kulman takaa. Katso paikka. Fyysisesti paikasta... Hikisesti jostain. Okei, okay, tää on vielä tyhjä. Mennään seuraavalle kulmalle. Otaks mä pois mun taskulampu? Siinä ei oo taskulampu sinne granaatin heittimässä. Ei kun niin ei ollutkaan. Get down and show me your hands. Put your hands in the air. Do it now. Otetaan optibandilla tästä. Kiitos, sekin on tyhjä. Granaatinheittäjä on tässä kulmassa. Se ääni. Joku ääni kuuluu. Jaa, astu laudan päälle. Tyhjä. And there shall be hands to greet you, and chariots to bear you away. Tää kuulostaa tosi hyvältä. Okei. Okay. Tähän täällä oikeesti on. Joukkomurha. Autoja. Tyhjä. Murmaama joukko. Oikeelle kulma. Kulma. Katsotaas tää. Siinä on ovi. Kirjoituskammia tai joku. Näyttää mukavalta. Joo. Tohtori täällä niinku aiheuttaa mölyä. Hyi saatana. Mikä hitti tuo? Mä tuun kattoon. Kerro melkein. Täällä on joku saatanan palvonta. Mikki toi onkin kulkuhirviä. No niin. Esimakua sunnuntaina. Uuuu! Mä tiesin, että Antsu tykkää tästä. You know me well. Ottako kaasua? Joo, heitä vaan kaasua. Reload ja... Lisää! Kriminaali!
poliisi maassa. Kriminaali on... Tehdään silleen, että ykköstiimi ottaa vasen, menee niin kuin ovesta, tai ensin Antsu ampuu kaasun siitä ovesta niin kuin 5 metriä siihen kohalle. Sitten ykköstiimi lähtee vasemmalle ja kakkostiimi oikealle. Okay, eli oven eteen? Joo, joo. Okay. Kyllä, ja tota... ykköstiimissä sitten kun Antsu on ampunut kaasun, niin Rami... Joo, niin Rami onkin siinä ekana sitten menossa sisään. Ja sitten Antsu Ramin perässä ja sitten kakkostiimissä vaihtakaa järjestystä niin, että Timppa menee ensin ja Flippeni sen jälkeen. Okei, mä räjätän oven, niin olkaa valmiina. Ja sitten kun räjähtää ja kaasu alkaa vaikuttaa, niin saa edetä. Ovi räjähtää. NYT. Nyt. Kaasua on etenen. Epäiltyjä vasemmalla. Menee vaan Timppa tuon Antsun perään tai niinku oikealle. En näe mitään näkään. 3 epäiltyä maissa. Ovet vasemmalle. Alhaalla on yks ovi. Joo, pitäkää asemat. Onks kellään vetkeä? Mulla. Flippeni laita vetkeä tuohon oikealle puolimmaiseen oveen. Antsu meillä on. Jonkinlainen mielenkiintoinen kirkko. Katonko mä oven alle? Kato vaan. Kato vaan. Rami, saanko mä sitten valoa vähän? Joo, okei. Okei, saanko mä oikealle valoa? Joku seisoo ruumiin päällä, ei sillä näytä olevan asetta. Okei, okay, tää on vähän paskavainen tilanne. Tää on suorakaiteen muotoinen huone tonne päin, oikealle. Mikä ihme kidutus? Oi, toi on venytys! Kidutuslaite. Antsu. Se tekis kyllä kivaa selälle tässä vaiheessa. Antsu, ammuppa muuten tohon sillä kaasuheittimellä vaikka tohon. Mihin? Seinään. Seinään? Okay. Joo, se ei oo kaasu, se on joku tommonen punainen. Superpallo. Miten tulee taaskaan kaasua mukaan? Sä otit sen väärän kaasu. Se oli joku ei, se on ammustyyppi, pitää vaihtaa aina. Ammus. Se on joku muu ammus, mikä sulla on siinä. Perse. Anteeksi. Toi näyttää superpallolta. Vittu. No ei voi mitään. Jatketaan vaan näillä. On meillä käsi heitetty vielä kaasuja kuitenkin jokin verran. Se sillä... Okei, Timppa tuu vaan tänne kans tänne huoneeseen. Tehdään silleen, että ryhmittykää kaikki paitsi Flyppen, niin järjestyksessä ykköstiimi mun selän taakse ja sitten ykköstiimin taakse kakkostiimi. Flippeni, mene siihen ovelle tohon. Sä saat päästä breachaamaan ton oven sillä haulikolla. Kuka oli ykköstiimissä? Minä ja sinä. Eli ykköstiimi Rami ja Antsu on ykköstiimi ja Timppa ja Flippeni. Tuu mun taakse sitten. Eli Rami, Antsu ja Timppa. Sä vaan... Tuu vaan sun taakse. Antsu vaan kiduttaa niitä noilla niinku sen aseilla. Nice. Eli Flippeni breachaa ton oven, mä heitän sinne flashbangin. Ja sen jälkeen mä siirryn pois tästä tieltä ja ykköstiimi menee sisään ja sitten kakkostiimi perässä. Mä tuun sitten viimeisenä. Okay. Alright, Flippeni vahti, kun oot valmis, niin breachaa ovi, mulla on tää flashbang tässä. Siinä on oikealla epäilty sitten. Lähtee NYT. Flässi meni. Ykköstiimi. Go. Kakkostiimi vaan sisään. Mä jään tän. Ota se. Mä otan sen
ainakin epäilyt. Umpikuja, täällä on tehty jotain todella vervoa. Täällä on ruumiin kappaleita. Joo. Flippeni, tuu suojaan tää ovi tässä. Tässä. Mitäs täällä on? Umpikuja. Täällä on joku... Joo, no mitä? Kuka asentoinen? Ei kun tää on se asento, se pahamutin juttu. Aa, no se on hyvä. Mä näen näin semmosen vuohenpäänä, ehkä tommosena jäkkän naamaisopissa. Antakaa se vuohenpää takas. Hyvä, hyvä, että meillä on taidekriitikko mukaan. 6-6-6 ja... Kai. Kaikkee kivaa. Ja sillä on syy, miksi mä pelaan Claudiaa. Tässä on epäilty heti ovella. Ah, se yrittää sisään siinä. Antakaa te vaan tulla, mä otan taserin. Ota taserin valmiiksi kanssa. Mä tykkään, kaikki on taserin kereen. Saa sydän. Samaako? Oota. Ootte ne ammu sua? Joo, se on pistooli. Siellä on toinen henkilö tossa. Kauempana. Onko sillä ase? Okei, Flippenin lait, sulla on pippurikaasua. Okei, Flippeni avaa, Flippeni avaa ovi, mutta se on siinä heti oven takana, niin ottakaa vaikka Antsu sen taserillä. Rami, pidä tää kappia taserinä, niin mä oon täällä Flippenin takana, ja Timppa, tuu suojaan rynnäkkökiväärillä tuohon niin mun taakse, mutta tähän pikkasen vasemmalle. Alright, Flippeni avaa vaan ovista, kun oot ready. Ei kun sä, Antsu mainittiin ensimmäisenä. Satat sen ensimmäisenä. NYTY. Jaha. Antakaa se vaan tulla siitä. Nice. Nice shot. Hyvä. Kuta. Mä otan tän naisen. Yhjä on. Okei, okay. Nice. Oliks tää tyyppi tässä? Se oli siviili, mitä mä ammuin taserillä. Mä ammuin taserillä ihan epäiltyä. Mä ammuin tuota naista, se oli epäilyttävän näköinen. Nice. Eikö toisella pitänyt olla ase? Oli hostage situation. Mut tuolla takana on sit, siinä on semmonen syvennys, mä en tiedä mihin se jatkuu. Mutta tehdään itseasiassa Flippeni pääsee taas breaching tehtäviin. Eli sä saat breachata oven, sitten joku vapaaehtoinen, joka haluaa tulla tähän Flippenin taakse näin, niin heittää kaasun. Joo, heität kaasun tuosta Flippenin takaa. Riminaali voi olla tuossa oven vasemmalla puolella tässä valmiina entryyn. Ja sitten Raminovis voi mennä Riminaalin taakse. Mä voin ottaa täältä kun mulla on tää G36, niin mä voin ottaa täältä ton suojausvuoron. Ja sitten vaan tyhjennettä se huoneen, niin saa Flippeni aloituksesta vaan sitten. Ketä mä seuraan? Mennään itse asiassa tehdään pieni poikkeus, eli kun ovi on breachattu, Antsu heittänyt kaasun, niin Riminaali ja Raminovis rynnii sisään ja sen jälkeen Flippeni ja Antsu menkää vaan sitten perässä. Joo, mutta pystyy vähän perääntyä tässä, kun mä ammutan meidän päin. Mä oon muuten tulvinen. Joo. Ja sit pysy kuvaa... Pysy sitten kun mä heitän heti perään tän. Sit joo. Kun vaan Flippeni ready, niin saa suori. Olet. NYT. Nyt. Yskii. Yskii. Riminaali eteen vaan. Nice. Pysähtykää vaan siihen. Tukas. Tuolla on alhaalla vielä se yksi ihminen. Joo. Kriminaali suojaa sitä, mä otan tän. Asekonfiskeitu. Yes. Päästäkään nyt vaan tähän kärkeen. Mä tsekkaan oppipantilla. Ne vaan tippa kyykkyy. Your fucking ass. Okei, mä käyn laittaa optiveet kenttään tänne.
Joku, jolla on optivandi, niin voisi käydä sen vasemman käytävän kurkkaamassa. Menossa. Joo, ja menkää joku... Tai menkää vaan sinne vasemmalle, tota niin, niin... suojaa, suetkaa samalla, eikä suetkaa Antsu, se tarkistaa kulmaa. Tässä on epäilty suoraan edessä, en näe asetta. Kuka mun piti mennä? Suoraan metrin päässä ovesta. Pyöreä huone, ei ole mustaa vakkaraa nurkassa. Pitiks mun tulla tähän henkilöön? Minkä verinen paita sillä epäilyllä? Sininen oli. Okei. Okay. Sen sais poimittua taserillä tosta. Joo, tos mä tuun sinne tsekkaamaan vielä. Oliko sieltä otettu aseet ja ilmoitettu? Se on epäilty. Joo, on se ilmoitettu. Okei, ottakaa vaan Raminovits ja Flippin se huone. Täällä on putki eteenpäin. Joo, pysähtykää siihen. Tää muuten menee varmaan siihen tota... samaan... perässä. Ei välttämättä tarvi, tää on se sama... huone, missä me äsken... Joo, tää on se sama tila. Huone, missä me äsken oltiin, mikä me vetkitettiin vielä. Joo, mennään vaan takas. Okei. Pääseekö näistä minnekään? Ei kun jokin vaan ilmeisesti selvää. Oi, saatana! Ei ruiskita. Joku pyppäni ruiskii täällä spraymaalia. Mitä vittu sun täällä? Alright, otetaan tää... sitten tota keskiosa tästä. Kaikkein pyhin. Tai epäpyhin. Flippeni voidaan sit sitoa näihin rauta. Paha poliisi. Ovi oikealle. Okei, suotkaa joku alataso. Joku tota käytävää. Eli tota, ja sitten kun tota Rami Riminaali ja Rami on mennyt ovesta sisään, niin sitten Antsu, Flippeni ja mä tuon sitten perässä. Ja suojataan sitten sitä vasenta sen jälkeen. Alright. Saa suorittaa. Sotka irti. Siihen. No, miten asettua? Avaan oven. Eli sisään. En näe kohdetta. Takana. Takana. Ouch. Mä luulin kans, että joo. Se vielä hengissä. Näin voi käydä. Ei, se jäi ihan, joo, se jäi ihan tänne oven taakse. Mä en näe mitään tällä hetkellä. Tohon kattokruuluun. No. Joo, ei mitään se yskin. Se ei kyllä nyt suostu millään. Se haluaa kuolla. Ihmet kultiksi. Oikein puolesta seinää niin. Ne voitte kattoo mun tätä ruutua. Voitte nähdä vähän. Ah niin on. Okay. Näet sä flippini sinne vielä pidemmälle. Siellä jotain laatikoita ainakin. Laatikoita vasemmalle ja oikealle. Ja... joo. Mä suojaan tätä. Eli tota, katsotaas, saisko tohon vetken silleen, että jos mä kokeilen, jos mä saisin. Mä saan laitan vetken silleen, että se ei tuu siitä niinku heti läpi. Mä katson sitä vielä optimaalia. Saattaa se huomaa, niin ampua sut sit. Jos siinä on epä, jos se on siviili. Siviili tota sen takana. Valmiina, kapteeni. Sitten jos se menee ohitten niin, ja se ampuu, niin sitten vaan luotia päähän. Jos
lyhyen ahvitti, niin voi vaikka syödä sen. Joo, vois itseasiassa laittaakin. Onks käydä läpi kaasu? Mulla on. Heitä vaan joo, heitä vaan kaasu siihen. Okei, mä heitän. Mä haulikkoin. Joo. Alright. Taserillä vaan. Yes. Oven eteen, mä avaan sen oven. Sitten vaan tota antsumeen vaikka sen jälkeen taserillä. Vittu! Opeta se yskiminen, sä oot just jäämässä. Se oli justiinsa jäämässä, sitten sun pesi uudelleen yski. Noni. Alright, mikäs täällä sitten? Jaa, lisää kiduttaa. Itseasiassa tota, joo. Voitais tehdä semmonen flässiryntäys tohon huoneeseen, eli Lyppeni heittää flässin, sitten Riminaali, Antsu, Lyppeni sen järjestyksessä, niin joskaan vaan tohon huoneeseen. Ja totta sitten, me käy vaikka sitten Lyppeni vasemmalle ja mun oikealle. Alright. Mistä heitä vaan. Flässi sitten palas. Get lähtee. Hyviä. Siellä on joku tyrmä. Se tyrmähöskä jatkuu eteenpäin. Kaasu viritetty. Siirry. Lähtee. Joo. Kaasu lähti. Etenen. Kiinni. Joo, Antsu, laitat vaan sen rautoihin. Mä menen tarkistamaan tän oven. Onkin vaan lisää kahleita. Hyvin mielenkiintoisesti. Antsu, kato vaan se ovi siinä. Okei, tässä on epäilty heti aseen kanssa. Vapaan päässä ovesta. Okei. Okay. Minkälainen se huone on? Onko siellä muita ovia tai? No, siinä on kulma. Saanko vähän oikealle valo? Joo, siellä on kulma. Siinäkin on taas sieltä laatikoiden takaa enää. Joo. Okei. Okay. Riittääks laser ihan tosta? Onko se niinku miten lähellä sitä ovea? Ei ihan ei oo ovessa kiinni kuitenkaan. Joo. Tota, jos mä avaan sen, niin saat sä sen taserillä. Yritän hänet. Tai itseasiassa Flippeni, tuu vaan tota, tähän puolelle avaa Antsulle ovi. Ja, tota, mä suojaan tota G36-osella. Timppu, vahdin vaikka sitä oikealla silmassa. Haluaisit mä avaan vaan, vai avaan? Mä tyyli on vapaa. Okei. Okay. Saa sitten, kun oot vaan valmis. Ei vittu, mä menin ohi! Ei vittu, ei vittu. Ampukaa vaan sitten, jos... Ei! Se ampuu, mutta... Nice! Sait sen. Joo, mä sain keskiosaa, niin vähän ei osumaan, mutta... Ase otettu. Hyvä. Loistavaa. Aloita taas. Nyt se ase on otettu. Se otti sen uudestaan käteen, mä luulin, että mä en ammu. Tää on niinku joo, tää on vankila. Vankilaosasto. Toris kohd. Täältä... Uusti lukolta, voin britsa. Lyppeni, kun pääset taas britsaamaan tän oven, sitten avaat sen Antsulle. Antsu heittää flässin. Sen jälkeen mä voin rynniä ekana sisään, timppatuu mun perässä sitten Antsu ja Lyppeni. Joo.
ottaa sokka irti. Irti. Nyt. Ja lähti. Yksi epäilty. Eli sama homma kuin äsken. Saa sitten vuotta valmiita. Jep. Se taas sit ilmoita kunnossa. Joo. Kaikki ready? Jep. Joo. Tokka irti. Irti. Tänti. Täällä on se epä... Täällä yks epä. Siili. Mä otan siviili kiinni. Joo, alhaalta. Joo, täällä vaan se. Mennään sitten ylös vielä. Täällä on yksi ovi sitten. Ylhäällä joo, ottakaa vaan se ovi. Me hoidetaan Timpan kaa tää yläkerta. Nyt me saaks valoa, tää on ihan pimeä. Jes. Riitsa on vaan, niin mennään vasta. Ore, RYT. Aha, sitten. Uusi tytys. Ja te pidätte mua outona, kun mä tiedän näistä saatanaisista jutusta ja sitten meillä on tää yksi meidän pommihullu. Ja aha. Jaa. Mä siis ne oven takana justiinsa. Mitä edetään? Koita vaan avata sen. Heitä vaan flässi sit. Flässi meni. Yes, let's go. Nice. Ase kerätty. Kiinni. Nice. Hyvää työtä. Tää oli pitkä. Pitkä ja painajaismainen. Yeah. Ah, joo. No mitäs mieltä olitte tästä? Tää oli kyllä ihan hauska. Joo, hauska kenttä kyllä. Ei tullut paljon penaltia. Ei pahemmin. Tää oli kyllä ihan jees. Tää oli tämmönen pitkä tehtävä, joten mulla on ihan jees. Joo.